Kaupunkitietomallissa on kaikki Helsingin 80 000 rakennusta. Nyt tässä näkyvät rakennukset julkisivukuvilla. Voidaan valita rakennukset myös ilman julkisivukuvia. Näistä täysin valkoisista rakennuksista erottuvat paremmin niin seinä- kuin kattomuodot. Maanpinnalla on nyt ilmakuva, joka voidaan vaihtaa OpenStreetMap-karttatasoon, joka sisältää paljon osoite- ja paikkatietoa. Lisäksi tämä palvelu sisältää valmiiksi määritettyjä näkymiä eri puolilta Helsinkiä. Voidaan esimerkiksi lentää suoraan Lauttasaareen ja tutkia siellä olevia rakennuksia. Klikkaamalla rakennusta tällainen tietoikkuna ponnahtaa esiin. Tietoikkuna sisältää tästä kyseisestä rakennuksesta tietoja, kuten katuosoitteen, kerrosten lukumäärän ja esimerkiksi valmistumisvuoden. Mitä sinä tutkisit tällä mallilla?